se taisi olla vuosi 99, kun kiinnostuin ensimmäistä kertaa jonoista. Ensiksi koulussa huomasin, että jonossa on ne parhaat jutut. Sen jälkeen aloin kiinnostua pidemmistä jonoista, ja niin se vaan vei mukanaan. Nykyään tämä on jo mennyt niin pahaksi, että jokaisen jonon, minkä näen, on mentävä jonottamaan. Monesti samaa jonoa parikin kertaa. Tämä tie vie helvettiin, jos tästä ei pääse irti. Yhtään ämpäriäkään en voi katsoa miettimättä, kuinka ihanaa olisi jonottaa.